Susi on eläin, joka on läpi historiamme jakanut mielipiteitä. Syinä suden maineille lienevät diskurssit ja mielikuvat suurpedosta, joka on välitön uhka niin ihmisille kuin talous- ja kotieläimillekin. Suomen Luontoliiton susiryhmä on aktiivijoukko, joka pyrkii edistämään susien oikeuksia julkisessa keskustelussa ja pelastamaan biodiversiteetin kannalta lajisukupuutolta. Myös Vegaaniliitto kantoi kortensa kekoon Tampereella tarjotessaan vegaanisia herkkuja laumalaisille vapaaehtoisten voimin. Liity laumaan tapahtuman syksyisen kävelyreitin pääsi kulkemaan 5 euron osallistumismaksulla. Rastit pitivät sisällään joogakoulu lentävän maton joogatunnin, askartelupajan sekä susitriviavisan. Kävely toteutettiin suden luonnollista käyttäytymistä jäljitellen pienryhmissä. Susien arvostus on moneen muuhun maahan verrattuna Suomessa kovin vähäistä ja aihe ansaitsee nostetta keskustelussa. Suomi on saanut Euroopan unionilta huomautuksen aiheesta ja suomalaisten susien puolesta kampanjoidaan kansainvälisestikin. Mutta vielä se ei näy viranomaisten tai lainsäätäjien toiminnassa. Susi ei ole vahingoittanut tai tappanut ihmistä maassamme vuoden 1882 jälkeen. Varuillaan on tietysti oltava, kuten minkä tahansa villinä elävän eläinlajin kohdalla. Joo. Yleistunnelmia kyselen, miltä tämä tapahtuma on tuntunut tähän asti? Hyvä tunnelma on ollut. Mukavasti on ollut porukkaakin ja tyytyväisiä kävelijöitä on tullut, mikä on tietenkin meidän tavoite. Mikä on saanut sinut lähtemään tähän vapaaehtoiseksi? No se varmaan lähtee siitä, että koen, että meillä ei ole tavallaan oikeutta päättää, kuka laji täällä saa elää ja kuka ei. Ja tämä susien ahdinko, että haluaa olla siinä puolesta puhujana ja tuomassa tätä tietoutta susista ihan biologisena eläimenä. Miten luonto on sulle itse lähellä sydäntä? No, se on tosi lähellä, että se on ollut koko elämän. Ja nyt tällä vanhemmalla iällä, kun on vielä oppinut enemmän tulkinta ja ymmärtää asioita, niin on sitten alkanut myöskin enemmän olla mukana luonnonsuojelussa ja sitten suurpetojen suojelussa. Yeah, I think the idea is pretty good, and the organization also is pretty good. It's done very nicely. Unfortunately, there's much less people than would be good, but I think unfortunately the topic doesn't attract so many people in Finland yet. What did you like about this little activity? Well, I think the what is it? Askatelu. Yes. That was very nice. Well, yoga is not exactly mine, so Yes. but I think it's very interesting because it's done more from a positive angle. So this event isn't going to tell like everything is so awful and the people are so bad, but it's trying to show everything from a positive angle, and that's a very good way to approach people. So people like to know rather positive things than negative things. Onko sulla lemmikkinä susia tai karhuja tai ilveksiä kotona? Ainoastaan pieni nallekarhu lapsuudesta. Yes. Syysfestivaalin kruunasi tamperelaisen tulitaideryhmän Byrokratian tulishow. Lopuksi pääsemmekin ihailemaan tulista akrobatiaa. Ei muuta kuin palaamisiin.